Merkurius on aurinkoa lähinnä oleva planeetta, puu, mutta jos luulet, että siellä on aina kuuma, erehdyt, öisin lämpötila voi pudota hyiseen -180 asteeseen Celsiusta. Päivisin se voi kuitenkin nousta jopa 430 asteeseen Celsiusta. Tämä äärimmäinen epätasapaino johtuu siitä, ettei Merkuriuksella ole kunnollista kaasukehää säätelemässä lämpötilaa. Sen sijaan sillä on erittäin ohut eksosfääri, joka ei kykene pidättämään lämpöä. Lämpötilaa lukuun ottamatta sinun ei tarvitsisi murehtia Merkuriuksen säästä. Todelliset vaarat tulevat auringon säteilystä ja hengityskelpoisen ilman puutteesta. Itse asiassa Merkurius saa lähes 7 kertaa enemmän aurinkosäteilyä kuin Maa. Aurinkokunnan pienimpänä planeettana Merkurius on täynnä kraattereita, jyrkänteitä ja epätasaista maastoa. Tämä tekee sinne laskeutumisesta erittäin haastavaa, myös vähäinen ilmanvastus vaikeuttaa asioita. Avaruusaluksen jarruttaminen olisi paljon vaikeampaa, mikä lisäisi suuren nopeuden törmäysriskiä. Laskeutuminen päiväsaikaan on poissuljettu äärimmäisen kuumuuden vuoksi. NASAn uusimmat avaruuspuvut kestävät vain 121 astetta Celsiusta. Se ei ole lähelläkään Merkuriuksen 430 astetta. Muista myös, että Merkuriuksen päivä kestää noin puoli vuotta sen hitaan pyörimisliikkeen vuoksi. Yöaika ei ole juurikaan parempi. -180 asteen lämpötila ylittää reilusti NASAn puvun alarajan, joka on -157 astetta, jäätyisit siis silti hengiltä. Paras mahdollisuutesi olisi yrittää laskeutua Terminaattorivyö Hykkeelle. Se on päivän ja yön välinen alue, missä lämpötilat ovat maltillisempia. Sielläkin se voi kuitenkin olla riskialtista, sillä lämpötilat voivat muuttua suhteellisen nopeasti. Venus on Maata lähinnä oleva planeetta, se sijaitsee vain 40 miljoonan kilometrin päässä. Tämä tarkoittaa, että matka sinne olisi suhteellisen lyhyt, noin 4 kuukautta. Sen koko ja painovoima eivät olisi suuri ongelma, sillä ne ovat hyvin samankaltaisia kuin Maassa. Ensimmäinen todellinen ongelma olisi kuitenkin ne kauniit keltaiset pilvet, jotka näkisit lähestyessäsi pintaa. Valitettavasti ne koostuvat rikkihaposta, joka on erittäin syövyttävää ainetta ja tuhoaisi keuhkosi sekunneissa. Mutta oletetaan, että sinulla on tarpeeksi kehittynyt avaruuspuku suodattamaan se pois. Kun laskeudut kohti pintaa, huomaat näkyvyyden heikkenevän huomattavasti, kaasukehä muuttuu uskomattoman paksuksi ja se koostuu pääasiassa hiilidioksidista, joten et näkisi paljokaan. Sitten on vielä kuumuus, sietämättömät 450 astetta Celsiusta. Ikään kuin se ei riittäisi, vain noin 10% auringonvalosta saavuttaa pinnan, koska paksu kaasukehä estää sen. Pinnalla oli siis melko pimeää käsien ja jalkojen liikuttaminen olisi todellinen ponnistus. Vaikka painovoima on lähes sama kuin Maassa, ilma on niin tiheä, että tuntuisi kun kahlaisit paksussa nesteessä. Hyvän painepuvun avulla saattaisit selvitä siellä muutaman sekunnin, mutta ennen pitkää paine, joka on noin 92 baaria verrattuna maan 1 baarin merenpinnan tasoon, murskaisi pukusi. Ja jos se ei tappaisi sinua, rikkihappo, jota alkaisit hengittää puvun rikkoutuessa, tekisi sen varmasti. Mars on toiseksi lähin planeetta Maasta katsottuna ja elinkelpoisin kaikista 8 planeetasta. Päivälämpötilat ovat paljon vähemmän äärimmäisiä verrattuna Merkuriukseen ja Venukseen. Ne nousevat jopa suhteellisen miellyttävään 20 asteeseen Celsiusta. Todellinen haaste tulee kuitenkin yöllä tai tietyissä osissa planeettaa, missä lämpötila voi laskea jopa -153 asteeseen. Toinen suuri ongelma, samoin kuin Merkuriuksella, on Marsin uskomattoman ohut kaasukehä. Se koostuu pääasiassa hiilidioksidista ja siinä on vain pieniä määriä happea. Tämä tarkoittaa, ettei siellä ole paljoakaan hengityskelpoista ilmaa. Ohut kaasukehä johtaa myös alhaiseen paineeseen ja korkeaan säteilyaltistukseen, jotka molemmat ovat erittäin vaarallisia. Keskimääräinen luonnollinen säteilytaso Marsissa on 24–30 radia. Se on noin 40–50 kertaa enemmän kuin maan keskiarvo.
Kaiken lisäksi Marsissa on usein erittäin voimakkaita pölymyrskyjä, joiden tuulen nopeus voi nousta 100 kilometriin tunnissa. Nämä myrskyt voivat aiheuttaa vakavia haasteita, joten kaikki asumisyritykset vaatisivat kestävän, ilmatiiviin ja hyvin eristetyn elonjäämisjärjestelmän. Jupiter on 8 planeetasta suurin ja se on yksi vaikeimmista planeetoista laskeutua. Tämä johtuu ensisijaisesti sen äärimmäisistä säteilytasoista. Jopa 300 000 kilometrin päässä säteily alkaisi läpäistä pukuasi ja olisit mennyttä. Mutta koska se on tylsä lopputulos, oletetaan, että sinulla on hypoteettinen puku, joka voi pysäyttää säteilyn. Jupiterin painovoima on 2,4 kertaa voimakkaampi kuin Maan. Tämä tarkoittaa, että putoaisit uskomattoman kovaa vauhtia saapuessasi kaasukehän ensimmäisiin kerroksiin. Kohtaisit valkoisia pilviä, jotka koostuvat jäätyneistä ammoniakkikiteistä, ja lämpötila olisi noin -150 astetta Celsiusta. Tuulet täällä eivät ole mikään vitsi, ne saavuttavat hurjia nopeuksia, jopa 482 kilometriä tunnissa. Jos onnistuisit laskeutumaan noin 150 kilometriä näiden yläkerrosten läpi, saavuttaisit syvimmän koskaan tutkitun pisteen. Tämä on se kohta, johon NASAn Galileo luotain pääsi vuonna 1995. Tämän pisteen jälkeen asiat alkavat muuttua pimeämmiksi ja sekä lämpötila että paine nousevat nopeasti. Mielenkiintoisena tietona mainittakoon, että paine lähellä Jupiterin keskustaa on arviolta noin 100 miljoonaa kertaa maan ilmanpaine. Tuntikausia kestäneen putoamisen jälkeen saattaisit saavuttaa Jupiterin sisemmät kerrokset. Siellä kohtaisit ylikriittisen fluidin, joka on tila, joka ei ole aivan nestettä, muttei kaasuakaan. Täällä tavallaan uisi tässä omituisessa aineessa. Jos jatkasit vielä pidemmälle kohti keskustaa, kohtaisit metallista vetyä. Se on erittäin tiheä nestettä, joka vangitsisi sinut. Mutta jos jotenkin onnistuisit pääsemään sen läpi, saavuttaisit Jupiterin ytimen. Emme tosin ole täysin varmoja, onko se kiinteä vai ei. Lämpötilat täällä olisivat noin 24 000 astetta Celsiusta. Se on karkeasti 4,5 kertaa kuumempi kuin auringon pinta. Saturnus on aurinkokunnan toiseksi suurin planeetta, jonka kaasukehä koostuu pääasiassa vedystä ja heliumista. Ensimmäinen haaste olisi välttää törmäys johonkin sen 146 kiertävästä kuusta. Kun olet selvinnyt siitä, kohtaisit sen ikoniset renkaat. Ne koostuvat vanhojen kuiden jäänteistä, jääpalloista, komeetoista ja asteroideista. Oletetaan, että olet joko uskomattoman taitava lentäjä tai avaruusaluksesi on rikkoutumaton, näin et kohtaisi loppuasi törmäämällä avaruusromuun. Kun lähestyt Saturnuksen päivän tasaajaa, näkisit uskomattoman näyn punaisia ja violetteja revontulia. Ne aiheutuvat kaasukehän erittäin energisestä vedystä. Tässä kauneudessa on kuitenkin kääntöpuolensa. Hirmumyrskyn voimalla puhaltavat tuulet, jotka viuhuvat noin 1800 kilometriä tunnissa, tekisivät paikallaan pysymisestä lähes mahdotonta. Yritys saapua Pohjoisnavan kautta ei olisi yhtään sen parempi. Siellä kohtaisit valtavan myrskyn, joka on niin suuri, että sen sisään mahtuisi 2 maapalloa. Tällä alueella on myös ammoniakkipilviä, samankaltaisia kuin Jupiterilla. Lämpötilat voivat pudota luita hyytävään -250 asteen lukemaan. Kun putoat syvemmälle pilvikerrosten läpi, lämpötilat alkavat nousta uudelleen, lopulta ne saavuttavat 0 astetta Celsiusta. Tässä vaiheessa kylmyydestä tulee pienempi ongelma, mutta paineesta tulee suurin vihollisesi. Se nousee tasolle, joka on verrattavissa maan valtamerten syvimpiin osiin. Jatkaessasi eteenpäin ympärilläsi olevat kaasut muuttuvat nestemäiseen tilaan. Jos selviäisit jotenkin hengissä, saavuttaaksesi Saturnuksen keskustan, kohtaisit sen sulan ja kivisen ytimen. Se on noin 10 kertaa maan kokoinen. Lämpötilat täällä nousevat pahtavaan 11 700 asteeseen Celsiusta. Se on yli 2 kertaa kuumempi kuin aurinkon pinta ja paine on noin 1000 kertaa suurempi kuin maassa. Tässä kohtaa planeetat alkavat olla todella kaukana maasta, mikä tekee matkasta uskomattoman pitkän. Uranus on toinen 2 jääjättiläisestä.
Ja aurinkokunnan ainoa planeetta, joka pyörii kyljellään, se pyörii myös maata nopeammin, sillä päivä kestää vain 17 maan tuntia. Muuten se, että kyseessä on jääjättiläinen, ei tarkoita, että planeetta olisi kiinteä jääpallo. Sen sijaan se tarkoittaa, että se koostuu pääasiassa vetyä ja heliumia raskaammista alkuaineista, kuten Saturnuksen kohdalla sinun pitäisi välttää törmäämästä renkaisiin. Kun olet ohittanut ne, huomaat olevasi myrkyllisen kaasun ympäröimä, lämpötila laskee nopeasti alle -200 asteen Celsiusta. Tämä tekee siitä aurinkokunnan kylmimmän planeetan. Jos jäätävä kylmyys ja myrkyllinen ilmakehä eivät saisi sinua nalkkiin, laskeutuisit kaasukehän ensimmäisen kerroksen läpi. Täällä asiat muuttuvat vielä pahemmiksi. Ilma muuttuu tiheäksi ja saisit niskaasi jääpalloja. Lopulta saavuttaisit jotain todella hämmästyttävää, timanttisateen, sitä siivittävät jopa 900 kilometrin tuntinopeudella puhaltavat tuulet. Mutta tässäkin on kääntöpuolensa. Paine täällä on noin 100 kertaa suurempi kuin Maassa, mikä lopulta murskaisi sinut. Neptunus on toinen jääjättiläinen Uranuksen jälkeen ja sen koostumus on hyvin samanlainen, koska se on kaukaisin planeetta Aurinkosta 30 kertaa kauempana kuin Maa, siellä on uskomattoman pimeä. Kuten Uranus, Neptunus on erittäin kylmä ulomissa kerroksissaan, mutta sisemmät kerrokset ovat erittäin kuumia valtavan paineen ja ytimestä tulevan lämmön vuoksi. Itse asiassa sen ydin on noin 7000 astetta Celsiusta, mikä on kuumempi kuin auringon pinta. Siellä esiintyy myös kuuluisa timanttisade, joka johtuu korkeasta paineesta, joka hajottaa metaania ja muodostaa kiinteitä timantteja. Neptunuksen tuulet ovat aurinkokunnan voimakkaimpia ja ne saavuttavat ylisoonisia nopeuksia. Monella tapaa se on periaatteessa Uranuksen kaksonen, joten siihen ei ole paljoa lisättävää. Jos pidit tästä videosta, tilaa kanava vastaavien videoiden vuoksi tai liity Discordiin ehdottaaksesi uutta aihetta.